Kun puhutaan sanasta 9/11, painautuu välittömästi nämä kuvat mieleen. Nyt puhutaan yhdestä maailmanhistorian isoimmista terroristi-iskuista näihin kahteen isoon torniin. Puhutaan 2000-luvun alusta. Ei voi väistämättä jättää pois 9/11, joka tapahtui tuolloin, ja kuinka paljon se järkytti silloin ihmisiä. Tänään puhutaan vähän taustatarinoista, miten 9/11 tapahtui tai mitkä syyt siihen johti. Al-Qaida-yhdistys teki käytännössä tämän terroristi-iskun sen takia, että Yhdysvallat tuki Israelia Lähi-idän sodassa, ja sitten yksinkertaisesti Al-Qaida-yhdistys ei vain tykännyt siitä, ja he suunnittelevat tällä tavalla sitten pysäyttää jenkit maailman kartalta ja tehdä pikkuisen operaation, ja tämä operaatio oli 2 torniin. Terroristi-iskujen jälkeen Yhdysvallat julisti sodan Afganistania vastaan ja lähti etsimään Afganistaniin Osama bin Ladenia, joka oli todennäköisesti tehnyt nämä terroristi-iskut, ja se oikeastaan tiedettiin jo aika varmasti tässä kohtaa. Miten Yhdysvallat sitten löysi tämän Osama bin Ladenin? No, he olivat jostain valvontakameran kautta, jonkun kuridin kautta sitten saaneet tiedon, että missä hän liikkuu, ja sitä kautta sitten jäljittäneet Osama bin Ladenin paikan, joka sitten loppuviimeen paljastui hänen turvakodikseen, missä hän oli sitten piilotellut tämän ajan tämän terroristi-iskun jälkeen. No, tästä sitten päästään siihen, että miten Osama bin Laden sitten haudattiin, kun tällaisessa islamilaisessa kulttuurissa tämä kuuluu kääntää oikealle kyljelle ja katse poispäin tai jotenkin näin. Niin, tässä on tietty rytmi. Sitä on sitten spekuloitu, että mihin hänet on sitten heitetty. No hänethän on heitetty mereen. Ja sitä ei kerrota, että missä kohtaa se on. Ja jenkit pelkäs sitä, ettei tästä tule vaan vaelluspaikka. Ja totta kai eihän kukaan nyt halua haudata terroristia, joka on tuhannut 2 isoa tornia niin kuin jenkeistä, niin omalle maaperälleen. Sehän nyt on aivan päiväselvä juttu, mutta tässä lähtiin vaan spekuloimaan sitä, että onkohan se siellä merenpohjassa oikeassa asennossa, koska se on oikeasti aika iso juttu tässä. No, tältähän siellä sitten näytti näiden tapausten jälkeen 1.11. vuonna 2001. Erittäin järkyttävä kuva tällä hetkellä ja todella mieleenpainava todella monelle ihmiselle. Saatat miettiä, miltä siellä tällä hetkellä näyttää. No, netistä löysi erittäin huonoja kuvia. Tästä me saadaan ehkä vähän osviittaa, millaista siellä tällä hetkellä on. Tosiaan ei enää tornia ole pystyssä, että nykyään tämmöinen hautamerkki kaikille niille, ketkä siellä lentokoneessa silloin kuoli tai siellä alueella kuoli. Ja ei mulla muuta, jos tykkäsit videosta, painappa liikkeen, muista hypettää videota, ja nyt tää teidän toimiva 9/11 video oli tässä. Noniin, sellaista tietoa. Tykkää videosta, tilaa kanava ja laita ne ilmoitukset päälle, koska mä näen sen, kun sä laittanut ne päälle. Mut kuitenkin, tykkää videosta, laita ilmoitukset, tilaa kanava ja muista kommentoida, tykkään tästä videosta. Kommentoi kommentteihin, tykkään tästä videosta, niin sä oot mukana tässä arvonnassa. Ja tää arvonta tehdään vaan täällä YouTuben puolella ja vaan tässä videossa. Ei tuu mitään muuta kerrottavaa tästä huppari kautta teepaat arvonnasta. Ja molemmat arvotaan samassa setessä, joten vaan yksi ostaja tai yksi voittaja voi olla tässä nyt mukana. Joten mikäpä olisipa paras joululahja-idea, kun osallistua Ottopoton arvontaan ja voittaa se vielä ja antaa se jollekin kaverille se teepaita tai se siisti Ottopotto-huppari. Joten nyt laittakaa äkkiä tuonne kommentteihin sitä mä tykkään tästä videosta kommenttia, niin ootte mukana tässä arvonnassa. Ei muuta. Ciao. Muista tilata, tykätä ja kommentoida. Tykkään tästä videosta. Moro.